Kuulen usein valituksia siitä, että asioiden valmistuminen kestää liian kauan. Kello tikittää. Tärkeimmät asiat viivästyy, kun on niin paljon tekemistä. Eikö olisi fantastista, jos ihmiset keskittyisi todella oleelliseen? Jatkuvat valitukset liiasta tekemisestä rassaa. Tavoitteisiin on päästävä, mutta tuntuu, että vaikka mitä tekee, niin strategia ei implementoidu. Tässä sulle ratkaisu. Kyse on johtamismoottorista. Se yskii. Vaihda johtamismoottori digiajan versioon. Tee tavoitteet ja tekellä oleva työ läpinäkyväksi jaetulla digitaululla. Se on uusi normaali. Saatat joltain kuulla valituksen, että taas uutta ja muutoksia, mutta älä anna sen häiritä. Tämä on juuri tarvittava lääke. Hyvällä fasilitoinnilla saat porukan mukaan parilla lyhyellä kokouksella. Ja parasta tästä kaikessa on tunne siitä, että nyt johdamme vimosen päälle tehokkaalla tavalla. Älä missaa tätä mahdollisuutta.